No jotenkin kaikki siinä meni vähän päin honkia alusta asti. Tää meillä oli ruokailu vasta kello 7 ja me mentiin sinne laivaan 12 aikaa. Me kysyttiin, että saako sitä vettä juoda hanasta, kun oli tietysti nälkä, jenoja ja muuta ja ruoka ei tuntunut saavan mistään. Sanottiin siellä, että vesi ei ole juomakelpoista, mutta sitten kuitenkin sitä tarjoiltiin siellä buffetissa. Ja sinne buffettiinhan me päästiin 1,5 tunnin jonottamisen jälkeen ja jälkiruot loppui ennen kuin esimies sain ruokkaa. Eli aika huonoa palvelua? Oli kyllä huonoa palvelua. Sen voin sanoa, että sen lisäksi, että asiat ei toiminut, tuntui, että väkeä on ihan liikaa verrattuna siihen, mitä oli niin kuin resursseja siellä. Niin ei sillä kovin ystävällinen palvelu ollut muutenkaan. No miten iso pettymys tämä oli Abille? No aika iso pettymys. Se oli vaikka varmasti unohtumaton reissu ainakin. Että no, kaverit, jotka ei päässyt, niin vahingon iloisena nauraa kotona, että onneksi jäättiin kotiin. Ja tänään tuli satamaan yksi tällainen abiristeilylaiva, josta on nyt sitten paljon kohistu. Mitä tuolla risteilyllä oikein tapahtui? Pitää paikkaansa, että kirjoitteluaiheesta on ollut tosi paljon ja itsekin ollaan sitä nyt seurattu ja alettu selvittämään, mistä tämä kaikki johtuu. Itse voin sanoa sen, että on kaikki buffet-kattaukset, joita 3 oli laivalla ja kaikki ihmiset on syöneet. Jokainen on ostanut etukäteen ruuat, jokainen on ne saanut. Ja vettä on ollut ja baarit ovat olleet auki, joten me ollaan itsekin hieman hämillämme siitä, että mistä tämä kaikki niin kuin on lähtenyt liikkeelle. No mikä selitys teillä on, mikä arvio, mistä tämä nyt johtuu? No varmaan tietenkin 1600 ihmistä ja kokemuksia on erilaisia, että jollain on tullut negatiivinen fiilis jostain asiasta ja se on lähtenyt sitten leviämään ja näin edespäin. Totta kai meillä on kaikista tärkeintä nyt selvittää se, että mistä nämä on tullut lähtenyt liikkeelle nämä jutut, jotta voidaan parantaa, jos meidän asiakaspalvelussa tai meidän palveluslaivalla on jotain virheitä, niin lähdetään siitä, että luonnollisesti asiakkaan pitää saada hyvää palvelua ja näin ollen meidän pitää selvittämään se, että mistä tämä on lähtenyt alun perin kehittymään tämä tilanne. Tämä oli meidän ensimmäinen abiristeily, mitä St. Peterlain varustamo on koskaan järjestänyt. Ja luonnollisesti asiakaskunta on omanlaisensa ja asettaa tiettyjä haasteita, mihin pyrittiin valmistautumaan, mutta varmasti on jotain juttuja, mitä olisi voitu hoitaa paremmin. No, kritiikkiä on esitetty muun muassa siitä, että siellä oli jonkinlainen ruumiintarkastus esimerkiksi laivaan tullessa. Onko tämä nyt ihan paikkansa pitävä tieto? Pitää paikkansa. Tämä on myöskin asia, mikä tehdään joka ikiselle abiturientille, joka lähtee mille tahansa laivayhtiölle. Eli laivaan tullessa tarkistetaan laukut, jotta sinne ei mene ylimääräisiä juomia ja muita, jotta pystytään sitä ihmismassaa hallinnoimaan paremmin. Jos jokainen toisi omat juomat ja niin nauttisi niitä hyteissä, niin me ei pystyisi mitenkään turvaamaan kaikkien matkustajien turvallisuutta, koska se juominen tapahtuisi niin kuin ei-hallinnoidulla alueella. Ja tosiaan tämä ei ole vain St. Peter Linella, vaan joka ikisellä laivayhtiöllä, joka abiturientit lähtee, niin laukut tarkistetaan ja katsotaan, että ei ole mukana mitään sellaista, millä olisi vahingoittaa toista, tai sitten juomia, mitä voitaisiin nauttia muualla kuin anniskelualueella.